sieltähän se tulla tupsa. Nice. Moro Jokinen, moro Shipdogi. Tai päivittääks Triple Book of Dawn bonukseen. Eli nyt me tarvittais re-triggeriä. Tai sitten ihan fullscreeni tätä satanan perhosta. Jep. Moro Simpoki, moro Jokinen. Mitä maksaa 3? Okei. Okay. Aika jännä summa. 2, 3, 4. Mitäs se on nyt joku X's? 59X. Sanotaan, että 4 näitä voisi alkaa olla jo ihan ok. Moro heijari! Op! On! Come on! Paljon tää on? Jos 59x on 3, niin on tänne pakko ainakin 300x olla jo. Täytyy se olla enemmän. 500. 3 tonnia. 2,5. 3. 4. 5. Yli. Hello YouTube! Onks 1000x? Ei, vähän vajaa. Mutta aika decent. Ei hassumpi eka ponari pelistä. Varovainen. Joo. Varovainen 1000x. Noin vaan. Ai että, perkele. Come on. Toimitas nyt. Näköistä. No, on ihan hyvä. Kymppi. On ihan hyvä. On. Hyvä. Nyt joku isompi vielä. No, on hyvä. On hyvä. Vähän piristää tämmönen. Onhan oi, se. Oi, nice. Vittu nice. Hyvä. Vittu kun olisi ollut tuossa Akantilalla revolveri vielä. Niin. Joo. Maistuuhan se perkele. Vihdoin viimein tulee jotain. Hyvä. Tu kun se lähtee 0-3, niin siinä kyllä jää pari sydämenlyöntiä aina välistä. Tulee vähän semmoinen kakkaa housu. Joo, nytkö se on se hetki? Vielä voit 5 heittää. En mä pahitteeksi laita. Höp. No, mutta se oli helvetin hieno. Hyvä. Todella näin. Hyvä. Miksi ne heittää tohon yhteen? Heittää ne aina siihen, joka ei osu. Mä en tätä pelannu. Että viittis tonne alkuun mennä. No hyvä. Nyt pitäis saada tohon alkuun, tai tohon keskelle vaikka semmonen rivi. Alas ja te tuutte vasemmalle. Niin, tai sitten menette noin. On hyvä, premiumi alussa. No tää nyt ei ollut kyllä yhtään hyvä homma tämä. Voitteko te tulla nyt kaikki tänne vasemmalle? No se on aika hyvä. Tällaisen pitäisi tullakin. Ei onneksi tullut mitään premikkaa. Sitten voitte liikkua kaikki vaikka ylöspäin. Niin, joo. Nyt mä ymmärsin, kuka toi toimii. No sehän meni kivasti se. No sieltä kiva poikittais. No hyvä, että osuu sentään. Nyt uudestaan siihen keskelle, jos viittitte. No ei se nyt vaan ihan varsinaisesti mennyt niin kuin ohjekirjassa kerrottiin.
Moro Eismi! 42. Paljon tässä maksimi kerroi? Hyi vittu. Hirveä kerroi. Vieläkin tuli connecti. 50. Okei, moro Teemu! Nyt kun kerran sais tohon linjaan, niin kai se nyt jotain maksaa. Oi vittu, siitä niin. Höp höp! Ja kymppi. Ja never. Ja siihen se loppuukin. Ei lopu, ei lopu! Nyt! Premikkaa! No totta kai. Ja kurapaskaa. Hyi! Täydellin. Okei! Tonni 800 siitä silti. Näps! Hyi Vihtori, missä oli premikka? Hyi helvet, tää voi maksaa aivan perkeleen. No nythän ne on käpissä kaikki. No melkein. Käytännön käpissä. Alas. Okei, on hyvä, on hyvä. Come on. Premikka. Just noin, hyvä. Hyvä homma. 2, 4, 5, 3 jätkää. Juu. Nyt jollain ihmeellä vielä konnektia. On hyvä, kun siellä on linja kuitenkin. Missä ne premikato? Nyt oltais käpissä. On hyvä! Nyt väli, premikka, premikka! Tule! Hyvä! Ja päätyy! Onhan tää massiivinen, on oltava. No on se 3 000! Näps! Hyvä! Jumaleissan, eka bonaria reilusti yli 1000x. Nice! Hello YouTube! Come on! Premikka! Päätyy! Herran Jumala, tää on ihan miljoona. Eikö tää olisi sama 3 000? Joo joo. Mä jotenkin ajattelin äsken, että ne ei ollut kaikki samassa. Mut joo, otetaan. Joo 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 joo. Hyi vittu, paljonhan noi maksaa päätyy. Vielä jatkuu. Kymppejä, no siinä kuitenkin menee tonnekin. 7,5 000 tuli siitä. Yli 2000 eksponari. Kiva olla takasi. Hyvä, hyvä. Ai että, jumalation. No vielä jatkuu. Ja premiumia, joo hyvä. Ja vähän lisää. Onhan siinä siitä taas tulee 4. Joo, mitäs tää tekee? Tää on 1500, eikso? 2 000, niin kuin mä sanoin. Juu, otetaan. Maakko on iso kiitos 58 kuukautta. Hullu peli. Aivan sairas. Hyi. Aivan järkyttävä hieno. No nyt loppuu. Uskoisin näin. Mutta en varsinaisesti valita. 12 200. Juu. Aivan ihana aloitus. Huhhuh. Se oli upea.